Eikä Karola Miller. Mä oon 20-vuotias ja seurustelen. No tällä hetkellä mä käyn kuntosalilla, mutta et mä oon kans tanssinut tosi paljon ja sit mulla on aika pitkä voimistelutausta kanssa. No mä tykkään mun pitkistä jaloista ja muutenkin pituus. Se on hyöty, niin se varmaankin. No ainahan löytyy totta kai kohti, mistä ei ole tyytyväisiä, että kropasti sit vaan lähtee muokkailemaan vähän liikunnalla ja mitä sit haluukin. No en ole julkismiehen kanssa seurustellut. Talenttina valitsin tämmösen voimisteluesityksen silkkinauhan kanssa. Et mulla on tosiaan voimistelutausta 10 vuotta harrastanut ja kilpatasolla, niin ajattelin, että sitä sit voisi hyödyntää. Niin no mun pitäisi voittaa Miss Helsinki-kisa, koska mä haluan sitä tosi paljon.